Meidän pitäisi päästä siihen, että eduskunnan perustuslakivaliokunta olisi tarkempi. Perustuslain rikkomus on se, että euroalueeseen liityttiin ilman kansanäänestystä vain tiedonantomenettelyä käyttäen. Tämä Ukrainan sota, Suomen tuki Ukrainalle, osallistuminen boikotteihin liittyi meidän johtajien pyrkimykseen päästä NATOon. Ja siinäkin on jälleen tilanne, että ei saisi keskustella. Euroopan unioniin liittyminen, euroalue, NATO-jäsenyys. Nämä ovat heikentäneet meidän kansallista itsetuntoa ja mahdollisuutta menestyksellisesti hoitaa asioita. Kyllä minusta avainasia on se, että ryhdytään jälleen vaalimaan Suomen itsenäisyyttä ja kansallista eheyttä.